Morjesta kaikille, se on Gorille tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight-aiheista videota. Mä en pitkään aikaan tehnyt selostusvideota, joten päätin, että teen sitten sen kaltaisen videon. Ja ihan tässä monta yritystä tuli vedettyä, monta videoa kuvattu. Tarkoitus ei ollut niinku havitella mitään täydellistä matsia, että kaikki pääsis pihalle, mut niin käy jos käy. Ja jaas. Sille jäti jo kiinni. Ja virheitä saa siis sattua. Toki olisi hienoa jo sitten ainakin tekisi virheitä, mulle riittää se. Mut joo, ei kai siinä lähdetään sitten hyödyttämään perkkejä. Elikäs siinä nyt otetaan ensimmäinen Medal of Man stacki. Ja killeri ei yllätys tullut koukulle, koska näki, että meni sabuamaan sitä. Tämähän ei yllättänyt minua, mutta olen täysin tiedostanut tämän, että killeri saattaa tehdä näin. Ja sehän ei minua itseäni haittaa, koska mulle riittää, että mä saan sen yhden stackin. Ja that's enough for me. Sitten katsotaan, mihin tilanne etenee. Nyt kävi joku hakemassa jo pois. Ja killeri näemmin ajaamaan Davidin keneltä pois. Mä tässä voin samalla sitten hiilata ja tarkastella paremmin tilannetta. Ja siellä Davidillä on hyvät chaseit menossa. Siinä näyttäisi olevan vahva palletti edessä ja David otti siinä osumaa. Meikäläinen tosiaan rauhassa tekee generaattoria ja toivoo, että killeri ei tule meikäläisen luokse tietenkään. Ja sinne katsottiin vähän, en tiedä miksi. Katso tuossa kohtaa, että onko se pallettia. Että jos se pääsee turvaan, sitten killeri lähtee meikäläisen perään. Ja palletti tuli käytettyä nyt, vihdoista viimein. Killeri jatkaako? Ei jatka, killeri päättikin vaihtaa meikäläiseen. Ja sen takia lähdin juoksemaan aikaisemmin ja karkuun, koska mulla on käynyt liian monta kertaa niin, että killeri yhtäkkiä vaan kesken chasen lähtee toisen perään. Ja tässä kävi juuri niin. Tää oli vähän epävarmasti pelattu meikäläiseltä, olisi voinut pelata paljon varmemmin. Nyt odotellaan tässä sitten palletilla. Ja ai, juoksin suoraan päin. Niin kuin sanoin, virheitä sattuu ja killeri jäi rikkomaan äsken pallettia sitten. Ja nyt odotellaan kulmassa, että mitä kautta killeri tulee. Ja killeri tuli oikealta eikä vasemmalta puolelta, joten meni vähän siinä kohtaa pilalla se kohta. Vaikka pääsinkin karkuun, mutta paremminkin olisi voinut pelata. Ja killeri tietysti menee kyykkyyn ja yrittää käyttää poweriansa, joka epäonnistuu. Yritin ottaa tästä jotenkin opiksi, koska se killerihän käytti tuolla aikaisemmin Davidin luona, muistaakseni poweria, jos ihan väärin muistaa, se meni vähän pipariksi hänen osaltansa. Ja siinä on vahva palletti maassa, ja hän yrittää bloodlustata tämän nyt sitten. Hän oli ehkä, en tiedä miksi hän epäröi tuossa kohtaa, se näytti siltä, että olisi voinut osua minuun, mutta jostain syystä hän epäröi, enkä tiedä miksi. Tässä Jaycea jatketaan edelleen, nyt on pitkä seinä, kaadetaan palletti etukäteen. Ole hyvä, siinä on palletti. Niitähän tässä kartassa on tarpeeksi, kappa. Olispa, ja kaveri juoksee siellä, mutta ei mitään tietoakaan siitä, mitä on tiimipelaus. Ei harmainta aavistusta. Solo Duelway Experience. Tässä vielä jatkuu Chase. Toivoisin, että siellä olisi generaattorilla muitakin kuin tuo yksi. Ei, se oli hyvä yritys. Ei ylettynyt tällä kertaa. Ja olin aika varma, että hän yrittäisi mindgameata, mutta ei. Koitin palletin. Tuossa hän ajatteli varmaan, että hyppään palletin toiselle puolelle. Ja siihen jäädään, koska tässä ei ole enää pakotietä minnekään. Paitsi tähän ikkunalle. Mutta valitettavasti ei riitä. Oudontahan tässä tilanteessa on se, että hän ei laittanut kypärää. Voisi kuvitella, että hänellä on kypäriä. Ainakin näin voisi moloittaa. Sanotaan näin, että jos tossa ei olisi käynyt, tai siis Chase oli pitkä, mutta valitettavasti kenejä ei tullut tarpeeksi montaa siinä sen aikana.
paremmin olisi voinut mennä nimittäin. Se ei sitkään, kenen valmistuminen. Mutta on ihan tyytyväinen kyllä tähän, mitä näen. Ja oikeasti kun tähän koukkuun jouduin, niin oli silleen, että vähän hymyä saa olla huulilla, kun katsoo, että kaverit oikeasti kaikki eri geneillä. Ja sit mut tullaan vielä jopa hakemaan. Tiimikaverit selvästi osaa asiansa. Täytyy kuitenkin muistaa, että Piki on heikko killeri ja sen ymmärtää. Mut joo, meikäläisen puoltiin tosiaan kuuluu off the recordi, ihan sitä varten, jos killeri tunneloi. Plus sen avulla saa hyvin Medal of Man stackeja. Made for this. Mahdollisesti tilanteessa, jossa voi nostaa kaverin maasta ja kääntää tilanteen survien eduksi ja ottaa itsensä protection hitin sitten ja saada yhden Medal of Man stackin Made for this sen Endurancen avulla. Saboteori totta kai koukkujen savuamiseen ja estetään esimerkiksi pahamainen Pain Resonance-perkki. Ja totta kai myös ihan senkin takia, että uskaltaa sitten niitä Medal of Man stackia mennä hakemaan osuman jälkeen sitten rikkoa koukkuja. Toivoo tietysti, että taustattuu tiimille tarpeeksi aikaa. Aina ei valitettavasti käy niin. Ja Medal of Man nyt on sellainen perkki, mitä killerit ei odota. Joka on siis se, no, mun lempariperkki tässä puiltissa ja kiva saada se toimimaan. Tässä yritetään epätoivoisesti saada Medal of Man stackeja. Se on ihan pienestä kiinni, ihan pienestä, ja siinä killeri söi sen. Siitä vielä semmoinen Made for the Speed boostit. Ai että, 3% tuntuu. Ja kaveri tuli siihen blokkaamaan vielä. Ai että, olisin meinaa. Kyllähän possu pistetty koville tässä ja meikäläinen voi sitten alkaa mendaamaan. Ainakin siksi aikaa, kun killeri tajuu, että mä oon täällä. Oh. Ja siinähän nyt kävikin, että hän tuli meikäläisen luokse. Killerilla taitaa nyt olla ehkä jotain vähän hampaan välissä. Mielenkiintoista, että hän valitsi tuon ikkunan. Ei ole mitään hajua minkä takia. Mutta näin kävi. Oli tyhmä virhe juosta yläkertaan, mutta yritin harauttaa killeria vähän sillä tavalla. Ja ei se ihan putkeen mennyt. Ja tänne kun juoksin, ei olisi varmaan kannattanut tehdä näin. Se toimi hetken aikaa, niin kuin näkyy. Mutta oliko tämä virhe? On kysymys. No sieltähän se killeri jo tulee. Tässä pitää vähän katsella taakse ja siihen jäätiin ihan inajumiin. Täällä ei ole mitään vissiin mihin mennä. Johtuuko ehkä siitä, että käytin kaikki resurssit. Ja yllätys kaadutaan samalle ikkunalle kuin aikaisemmin. Tää taitaa olla selvästi mun lempipaikkani kaatua. En saanut kypärää vieläkään. Ei se, että sillä, että se nyt vaikuttaisi mihinkään muuhun siihen, että sais pisteitä killeri enemmän. David nyt joutuu siellä kypärää irrottelemaan sitten ja kaverit näemään vaan ovea. Tosi kaunista katseltavaa. Kaikki on vaan tosi kaukana meikäläisestä. Todella kaukana. Siellä otti osumaan jo. Ei juosta kuitenkaan pihalle. Oletanko siis, että killeri on reilu? Koska se sais meikäläisen hengen tässä halvaisi. Okei. He laavattiin harkkua, mutta mitähän tässä käy? Saboteorista ollaan saatu value tähän. No, tavallaan. Se tavallaan. Metlestä saatiin value. Ostettiin itsellemme lisää aikaa. Ja tiimille tietysti myös. Siihen vedettiin syringe. Metlestä nyt ihan vähän sen, no joo, Chaseissa totta kai, eikö siis Made for Thisista totta kai saanut valuea tuossa Chasein aikana hituuseen. Off the record auto tietysti myös, sitä ei voi kieltää. Antoi meikäläisen Metlestäkkejä. Ja siihen juostaan en pääse eteen, olisi ollut kyllä kova, jos olisi päässyt eteen. Lähteekö killeri meikäläisen perään, tehdäänkö samat virheet? Ja killeri tuli siitä ikkunasta tällä kertaa, mutta minä en olekaan noin hölmö aivan. Killeri jäi toiselle puolelle ja palaa koukulle. Nytten on kovin kriittinen tilanne, pitäisi bodyblockia ottaa vissiin kaverille, mutta no hyvä David pääsi siitä väliin silleen. Mitähän Claudetta mahtaa tehdä? Claudetta vissiin taas lähtien muualle äänestä päätellen.
Surprise, surprise, fire. Mitä ihmettä, kun hän lähtee pihalle? Onkohan siellä Blood Wardeni? No, ei kai sinne, Fengi on tässä. Tuhotaan koukku, niin ei killeri saa sitten. Outplayed. No, ainakin tässä kohtaa Sapoterva-alueen tuli. Survi tajuaa crawlata tonne ovelle. Aivan oikein. Ei ole mitään hajukaa, on Blood Wardenia jäljellä vielä. Mutta toivottavasti se nyt lähtee ennen kuin toi cooldown on lähtenyt tosta. Tai siis toivotaan, että joo. Tai toivotaan, että joo, itse asiassa toi Saboterin cooldown lähtee ensin. Tavallaan. Ei voi tuhota koukkua. Todella outoa, mutta killeri ei mennyt siihen, mikä lienee syynä. Ei mitään hajua, minkä takia killeri teki näin. Yrittää vissiin tapattaa survivorin, tai meidät, tällä tavalla. Mutta todellakaan ei mitään hajua, miksi teki näin. Ehkä oletti, että me kuollaan, mutta ei kai siinä. Tässä ollaan ulkona ja paettiin. Jipii! Ja siinä vähän näette sitten chattia, mitä sinne on kirjoiteltu. Ajattelin nyt sen vielä näyttää. Siinä oli ihan hauskaa luettavaa tälleen. Katsotaan paussittaa video, jos ette ehdi lukea kaikkea. Oli ihan hyvä mielen killeri ja oli jopa vielä livessä silloin, kun tämä matsi on pelattu. Eikä ollut pahana tästä matsista, mikä on ihan hyvä tietysti oikea asenne, varsinkin striimaajalla. Sinne näette nopeasti statsit. Mutta hei, palataan ensi kerralla. Kiitos tästä videosta. Se on ensi kertaa.